Ai mitkä ihmeen 1, 2 ja 3 vaiheen kiillotukset? Eli 1 vaiheen kiillotus, lähdetään pehmeällä foamilaikalla ja hienolla aineella kiillottaa autoa. Tehdään yleensä ennen ihan uuden auton keräämistä pinnotusta. Saadaan hyvin kaikki mikronaarmut ja pienet waterspotit pois pinnasta. 2 vaiheen kiillotus. Tähän käytetään itse asiassa näitä molempia aineita. Eli ensiksi pikkasen leikkaavampaa ainetta. Otetaan mikrokuitulaikalla, leikataan syvemmät naarmut maalipinnasta, jonka jälkeen otetaan taas hienosti leikkaava aine ja foamilaikka, niin saadaan ajojäljet. Eli mikrokuitulaikan aiheuttamat pienet mikronaarmut tuolla foamilaikalla. 2 vaiheen kiillotus, erinomainen vaihtoehto. Noin 50 000–150 000 ei tule autolla. Ja nyt niille, ketkä haluaa vaan parasta, tai autolle, jotka on aivan hirveässä kunnossa, 3 vaiheen kiillotus. Tähän me käytetään itse asiassa näitä kaikkia aineita. Ja 3 eri laikkaa. Ekana aggressiivinen villalaikka, sillä syvimmät naarmut pois, ja sen jälkeen mikrokuitulaikka, joka poistaa villalaikan jättämän harmauden, ja sitten viimeisenä foamilaikka, viimeistellään pinta syvään ja ainutlaatuiseen kiiltoon. Ja tältä näyttää tää 3 vaiheen kohta. Kaikki paitsi noin tosi syvät skraadut lähti, koska tää meidän testikappale olisi oikeasti maalauksen tarpeessa. Eiköhän kiilloteta sunkin auto profiilista kotisivuille.